pyöräillyt tässä pari-kolme päivää ja sitä kyllä suositteli kaikille vuokraamaan polkupyörän. Sillä pääsee suhailemaan tuonne minne haluaa, vapauden tuonne on mikä melkoinen. Ja sitten myöskin se, että jos vuokraa vaikka auton, niin sitähän ei sitten oikein tämmöistä jälkiruokakonjakkia ruoan päälle pysty ottamaan, pyörällä pystyy. Ja näkee niin kuin 10 kertaa enemmän kuin pelkästään jos kulkisi jalan. Pyörää suosittelen.